aika yleinen puheenaihe on ollut vammaisten henkilöiden välisissä keskusteluissa. No, mites oot varautunut, jos tulee sähkökatko? Meillä erityistä tukea tarvitsevilla tai vammaisilla. Se reaktio on ehkä voimakkaampi eri tämmöisissä poikkeustilanteissa. Minulla on kokenut heikkiä tehdä, jos mulla ei ole vakavasti huomioon. Ai, ihan arvoisa omassa huomessa. Ja parhaiskinen hukeisivät ruimaan. Muista laitee hirveesti samoin. Parhaiskinen kunta tuli huoneen ovelle ja istuin. Lähtiellä ja pauhenkeunna keskusteilla, poisilla ja sanoissa, tämä on tämmöinen kehityslammainen henkilö, varsin kun hän on vetänyt elokunnan päällä. He eivät puhuneet mulle eikä kysyneet muuta mitään. Ja me jätettiin ihmaluokkeisiin ja muut evakuoitiin. Vuonna 2011, kun oli Tapani-myrsky, ja aamulla heräsi ja totesi, että sähköjä ei ole. Ja mä käytän itse hengityskonetta 24/7 ja siinä ei riitä akut kuin muutamia tunteja. Tällä hetkellä mulla on konejarkku, jossa riittää 6 tuntia. Ensimmäinen ajatus oli, kun mä huomasin, että sähköt on pois ja ymmärsin, mistä se johtuu, koska uutiset oli uutisoinut Tapani-myrskystä ja siitä, että puita on kaatunut tielle. Oli, että mun pitää soittaa sinne mun veljen maatilalle ja kysyä, että hei, onko teillä tie auki, pääseekö teille? Ja sen jälkeen, että onhan aggregaatti käytössä. Sitten se oli helpotus, kun kuulin, että sillä metsätiellä ei ole puita kaatunut. Korona alkoi silloin 2020 vuonna ja sitten mulle tuli sen vuoden syksyllä muutto toiselle puolelle kaupunkiin ja sitten kaikki yhteisölliset toiminnat lopetettiin, niin en päässyt tutustumaan niin näihin tuetun asumisen muihin asukkaisiin. Et siinä meni melkein se, sanotaan, 1,5 vuotta, että ei ollut mitään niin vertaistuelista, että missä olisi voinut toisiin niin nähdä. Mä olin aika paljon kotona, sitten kävi ulkona. Näki kerran viikossa ohjaaja. Tavallaan nyt kun on helpottanut, niin sitä huomaa, että se on pitänyt harjoitella hirveästi lähteä liikkeelle ja käy eri toiminnoissa. Että mä en tunne tästä mun talosta vieläkään niitä muita tuetun asumisen asukkaita. Meillä erityistä tukea tarvitsen tai vammaisilla. Se reaktio on ehkä voimakkaampi eri tämmöisissä poikkeustilanteissa. Ja sitten just ne, etenkin ne, joilla ei ole tavallaan, jos ei ole vaikka vanhemmat elossa tai muut eikä ole yhteisöllistä, niin ne on niistä enemmän niin kuin syrjäytymisvaarassa. Ja pitäisi kuitenkin ottaa huomioon, että se vertaistuki on silleen tärkeä, että se pitäisi tavallaan mahdollistaa niin kuin poikkeusaikanakin. Vammaisuuteni vaikutti sillä ajalla, kun mun puheesta ei saanut selvää, niin ajattelin, että mä oon joku, joka ei nyt oikein ymmärrä. Mun kritiikki ihan täysin. Olisin toivonut, että mulla on selitetty ongelma. Oikein hätä. Pitäisi vaan pystyä ottamaan
vammaisen huomioida mehdottomaan heille, mikä on tilanne. Mä toivoisin, että tulevissa kriisitilanteissa viranomaistahot huomioisivat paremmin erityisryhmät. Nyt se on ollut yksilövastuuta pitkälti, kun on pitänyt itse kantapään kautta kokea jotain ja sitten miettiä, että miten siihen valmistautuu. Ja ehkä sitten kavereille on kerrottu. Järjestöillä on mun mielestä tämmöisissä kaikenlaisissa kriisitilanteissa iso rooli, koska he pystyvät keräämään sen tiedon, mutta sitten se pitää välittää niille, joiden kuuluu järjestää asioita.